Moi vaan kaikki, se on Mika taas täällä. Photoshop on päivittynyt tällä hetkellä versioon 2015. Ja se on tuonut mukanaan muutamia ominaisuuksia lisää, joista mä nyt ekana näytän tämän, minkä mä näytin tuolla Lightroomin puolellakin jo, mutta tänne Photoshopiin on tullut myös dehage-toiminto, mikä löytyy Camera Raw-filterin alta. Ja täältä kun mennään Effects-paneelille, niin täältä löytyy ympänä dehage. Ja se mitä dehage teki, niin sillä saatiin oikealle vedettynä tuotua hämystä valovarjoa tänne, tai vasemmalle vedettynä sillä pystytään poistamaan sitä. Ja se, että tietenkään aina ei kannata ihan tappia mennä kaikessa. Se, että se ei pelkästään vaan tuo tätä värihälvitystä pois, vaan se samalla muuttaa tätä taustaa koneen mielestä silmällä mukavemmaksi. Sitten kun löydetään joku hyvä kohta, niin sitten me voidaan itse mennä tänne ja highlights, shadows, whites, blacks, and we are happily forever. Eli tää on se ensimmäinen, mikä mä halusin näyttää. Ja painan kankkelia. Photoshopiin on tullut myös pari muuta juttua lisää, josta seuraavana mä näytän tämän. Eli kun kirjoitetaan tähän vaikka teksti, että hello world. Se näkyy paremmin. Onko tollaseksi? Zoomataan vähän lähemmäksi. Niin joka on käyttänyt näitä eri efektejä, layer styleja, on saattanut huomata, että tänne on tullut plusmerkkejä, jos on muita. Nämä plusmerkit, mitä mulla näkyy tää, niin johtuu siitä, kun mä en ole paljasta allentanut, se näyttää teillä tältä. Ja mitä nämä plussat nyt tarkoittaa, niin periaatteessa me pystytään nyt lisään tähän X määrä strokeja, sisäisiä varjoja, väriylivetoja, gradient-ylivetoja tai drop shadowta, ilman että me joudutaan tekemään erinäisiä ryhmiä tai kopioita tai muuta. Eli me vedetään tuosta stroke. Suuntaan lähemmäs. Otetaan sille vähän pikselitietä, vaikka 3. Joo, toi on ihan hyvä. Sitten kun me painetaan plussaa, se tekee toisen stroke. Me ei nähdä mitään erokerta, se on sen päällä. Mutta jos mä otan tän inside ja laitan K1 ja muutan väriksi vaikka punaisen, niin nyt me nähdään ero. Me pystytään vieläkin tekemään näitä lisää. Vaikka 2 ja center ja annetaan sille väriksi vaikka tällainen syöni. Tosin nyt se syö tuon meidän alimman, niin meidän tarvitsee antaa tälle 2. Näin helposti saatiin muutama stroke tähän ilman, että jouduttiin tekemään 1000 ylimääräistä paneelia lisää. Toinen samassa paikassa. Pystytään jatkaan. Me voidaan mennä inner shadowin. Me saatiin tänne pieni shadow. Tehdään näin. Painetaan uudesta. Sitten me voidaan vähän tuoda sitä syvemmälle. Noinikin. Parilla napiklikkauksella se me voidaan vielä
tiputtaa vaikka vähän varjoa sillä. Opacity, distance, spread, size. Tuli paruva. Ei se mitään. Laitetaan sinne uusi. Vähän pienempi size, distance, spread. Tuosta ekasta voidaan ottaa vähän opacity ulos. Näin ikään. Ja näyttähän järjestystä me pystytään muuttaa näillä nuolilla. Meneekö se jonkun yläpuolella vai alapuolella, eli kumpi näkyy periaatteessa läpi. Ja näin helposti me saatiin tehtyä tällainen teksti ilman, että me jouduttiin tuhansia tasoja lisäilemään ja ryhmiä sun muita. Palataan tähän tekstiin vielä myöhemmin. Tähän on yksi muukin juttu tullut lisää, mutta näytän se tosiaan myöhemmin. Sitten yksi uusi lisä, mitä on tullut CC2015 sen on Tree. Eli meillä löytyy täältä renderin alta Tree. Se löytyy ennenkin, mutta ennen se oli se oli skriptin alla tuo jossain, mä en muista edes minne sinne mentiin. Tosiaan 2014 löytyi Butterscriptin alta. Tosiaan nyt me voidaan mennä render tree eli puu. Sitten kun me painetaan puuta, niin meillä aukee tällainen. Ja eipä tässä nyt kummallisempaa. Täältä me saadaan vähän muutettua asetuksia, jos me halutaan kamerat juttaa, mutta mä luulen, että Basicin alta löytyy ihan normaali juttu. Täällä on aika monta erilaista puuta, mitä me voidaan valita. Ja näitä kaikkia pystyy vielä sitten muokkaan tämän mukaan. Eli tästä ekasta me saadaan valon suunta muokattua, mistä suunnasta valo tulee. Eli voidaan katsoa kuvasta, että tässä tapauksessa valo ei tule vissiin mistään suunnasta. Se pystytään lehtien määrään tai lehdetön. Ja pystytään lehtien koko. Ja pystytään muuttamaan branchin thickness, eli ilmeisesti joskaan se on joko, ei mä luulen, että se on oksien määrä, mä en ole ihan varma, mä en ole täällä leikkinut niin paljon, mutta joo, no on se samalla tämän paksuus. Ja branch height, eli mistä alkaa alimmat oksat. Ja sitten kun mulla on se saatu mieluiseksi, väärä suunta. Sitten tätä vähän lisää lehtiä. Mä voidaan tiputtaa se tähän meidän kuvaan. Ja mä teen sille puulle uuden oman tason, jolloin mä pystyn sitä muokkaamaan ja Ctrl T. Ja näin ikään. Ja sitten me voidaan sitä tänne blendailla sopivaksi. No joo, vissiin ymmärsitte pointti. Niin me saadaan tehtyä puita. Toinen juttu, mitä me saadaan tehtyä on, otetaan pentuun. Ja jos mä nyt haluan vaikka tosta, tonne vetää piiva. Niin me voidaan mennä filter, redder ja flame. Eli täältä me saadaan luotua tähän pathille tulta. Ja sen ei ole mitään väliä millainen tämä path on. Onko se pyöreä, ympyrä vai minkä muotoinen, niin tämä
Photoshop tekee sen mukaiseksi tämän ja pieni hetki, kun mä löydän hyviä asetuksia. Mä en tiedä tarviiko meidän tää Advancedin puolella käydä mitään läpi, mutta tää on periaatteessa korkeus tää lentti, vidit on vähän sama juttu ja nime. Kun me klikataan OK, niin me saadaan meidän latoon tuli. Ja sitten me voidaan vähän tiputtaa opacity. No ei voi. Mutta taas voidaan sitten säätää. Se tuli näyttää siltä niin kuin se kuuluisi kuvaan. En nyt jaksa ruveta tässä kanssa enempää kikkaille. Mä näytän myös tämän. Eli jos me tehdään pen stroke. Näin ikään, ja painetaan kynää, niin me saadaan uusi viiva. Niin me pystytään kynää painamalla tekemään uusi path, mikä ei liity tähän edelliseen. Ja nyt jos me mennään filter, periaatteessa mä hyväksyn volton äskeisen. Mun ei tarvitse niitä arvoja käydä läpi. Nyt kestää vähän kauemmin kertaa. Nämä mun käppyrät on vähän isompia ja se on pikkasen kulmaa ja pyöristystä ja semmoista. Niin. Odotellaan hetki. Voisin pistää tämän pausille. Saattaa olla, että leikkaan tämän välin pois tästä, en tiedä. Mutta nyt pitäisi olla pikkuhiljaa valmista näin. Saatiin tulta. Eikö se ole hienoa, mutta mitäs sitten? Siinä on tulta ja kaikki. Se riittää meille. Toinen juttu, mikä tässä siis toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes. En mä tiedä, missä luvussa mennään, mutta jos. Mutta yksi, mikä on myös päivittynyt Photoshop CC:ssä, on tämä Healing Plus Tool. Ja ne, jotka muistaa vanhasta Photoshopista jotain, eli 2014, niin se, että jos me prussattiin johonkin, kyllä sen pitäisi mutta current layer, all layers, niin sen, kun prussattiin, niin se piti prussata ja päästä irti, niin se alkoi tekemään sitä tätä blendingia, mutta nyt, että periaatteessa seuraa real time, all the time. Toi ei ole kyllä hieno. Otetaan taas tuolta vielä replace, testataan sitä. Eli tää toimii nyt ihan täysin reaaliajassa. Eikä tarvitse enää välissä odotella, että se tekee työtä. Mutta se on sitten vaatii vähän enemmän koneelta tehoa. Joo. Sitten seuraava juttu, mitä mun piti näyttää, on liittyy tähän tekstiin. Ja mä en tiedä, tarvin meinaa tässä järkkäriä, koska mun tarvitsee nauhoittaa, että näette mitä mä teen. Niin mä puhun sitten tämän jälkeenpäin tähän päälle, mutta katsotaan kuin käy, mulla on kamerassa vähän akkupähiski näköjään. Pieni hetki. Eli otin järkkäriä ja menin käymään tuossa takapihalla. Meillä on aurinkopukki takapiolla, mutta yksi tarkennusvirhe. Mä toivon, että tämä tarkennusvirheily ei häiritse teitä, koska yritän käyttää kameraa ja puhelinta yhtä aikaa. Adobella on tämä Adobe Color. Tämä en näköjään saa millään näkyviin paremmin. Anyway, näkyy. Sillä pystyy tallentamaan väriteemoja.
ja kun koskettaa näyttöä, niin pystyy jäädyttämään kuvan. Ja sen jälkeen pystyy noilla palloilla siirtelemään näppäin haluaa. Eli nyt kuva jäädytetty. Mennään sisälle. Ja tämän jälkeen yritän saada teille näkyviin taas kuvan. Tallennetaan kuva. Noin painamalla V:tä. Annetaan sille nimi. Mä jätän nyt sen teemiksi ja painan tuon Enteriä, jolloin se tallensi sen puhelimeen. Ja kohta se synkronoi sen tänne Photoshopiin. Siitä jatketaan sitten taas screen capturella. Eli kaalta tallentuu tänne sitten. Tän avulla pystyn muuttamaan tämän tekstinkin väritystä, mitä mä haluan. Eli periaatteessa, jos mulla on jossain paikassa X, mutta tuon värikarttatallennus, ja meillä on noin tiedot oikein, niin se synkkaa sen suoraan tänne Photoshopiin. Ja jälkeen me voidaan käyttää näitä värikarttoja hyväksi. Eiköhän tässä nyt ollut tätä asiaa sitten jonkun verran, ja toivottavasti tästä jollekin on jotain hyötyä. Mä käyn läpi lisää ominaisuuksia, kun tulee taas vastaan. Tässä on tällaisia, mitä huomasin käytöllessäni. Tosin on myös yksi ominaisuus, minkä mä netissä löysin, kun seikkailin, mutta mä en osaa itse sitä käyttää, eli Photoshopin on tullut Artboard Tool. Me pystytään tekemään artboardteja, ja tää on enemmän tuttua niille, jotka on käyttänyt Illustratoria, koska tää on periaatteessa, me pystytään tekemään tällä nettisivuihin ja vaikka sille sitten mobiilisivut ja kopioitteen näitä dataa sivulta toiselle, mutta tää mulle vie aika lailla hebreaa, niin mä rupean tästä sen enempää hepiseen. Jos jaksoitte katsoa loppuun asti, niin minä kiitän ja toivotan oikein hyvää päivän jatkoa. Kuulemiin.